Tupakka! I like that. Tupakka! YouTube! Tänään lasteni tupakkaa! Mulla on oikeus kuulee poltta tupakkaa mun lasteni kanssa samassa autossa. Marko Vanhanen. Mä olen Markku Vanhanen. Mä olen helvetin tosissani! Drink. Mä olen valmis saatamaan vaikka henkeni uhkaamaan sen puolesta, että mulla on poltta. Eri kepperi. Perinteistä. Eri kepperiä. Mitä tää oikein on? Tää on jotain makeeta. Se maistuu makeelle. Mä olen Markku Vanhanen. Tupakka! Eri kepperi. Näin. Tästä tuli nyt Karjalan paisti. Vedetään Eri kepperiä kanssa. Markku Vanhanen. Markku Vanhanen. Joo, eiköhän vaan sonne vaan sekaa ja laittaa maitoa Perinteistä. Eri kepperiä. alkaa liesikin muistuttaa TV-lieveltä mun näköinen. Sitten nyt se alkaa kuplia tosta. Tää on vähän hankala homma nyt tehdä kyllä. Sitten tää ylläripussi. Mistä se on näin paljon? On outoa. Mitähän tässä nyt oikein... Mä en kyllä itse asiassa nyt ei tiedä, mitä tästä oikein on tulossa. Ei pistetä kaikkeen. Nyt täytyy maitoa jo laittaa. Perinteistä. Eri kepperiä. Huikossa menee henkeä toi. Huikossa menee henkeä toi. Eri kepperi on melkein kaikista. Joskus sitä oikein tulee eri kepperiä vedettyä sormet täyteen. Okei, istuttanut tänne kapihan niin muuttunut Eri kepperi. tehtaaksi. Oh no! Saako tästä kiittää? Onko vähän turhan jämäkät ömmöimaan? Noniin, hyvä, tää tuli YouTubeen tänä päivänä.